Seinien lisäksi ihmiset törmäilevät toisiinsa. Luulevat, ettei mikään laki rajoita heidän elämäänsä, paitsi ne, jotka he itse ovat toisilleen salaa kirjoittaneet. Tuomittuna kahlaamaan peilisalissa, valtateiden reunoilla, ohi pysähtyneiden karusellien, raivoamaan vapaudesta kyllästymiseen saakka. Mitä väliä sillä on, kenen maata minä tuhlaan? Tyttäret haluavat näidä itsensä henkihieveriin minun. Mielessäni pyörii siveysopin A, B, C. Mitä väliä sillä on, mistä minä olen kotoisin? Herrasmieheksi pukeutuneena barbaarina olen eksyttänyt itseni ulos maailmasta, missä ihmiset rakentavat toisilleen ansoja ja ansoihin langenneet hoidattavat haavansa peekittämällä niihin heroiinia. Linnut, mustat kuin maanantai-aamut, tuijottavat tehtaita hehkuvaan horisonttiin. Täällä auringon laskut ovat hallusinaatioita, ovat auringon laskuja.